Sympaattisen näköistä. Kyllä täällä tarkenee. Tonne mennään. Nyt Panasen kyllä. Hehe. Nyt saa pärsyä, ei haittaa mitään. Oh yeah. Venettä ja kolmoslegiä kohti. Pieni välimajoittuminen oli hotellissa, niin jaksaa taas purjehtia. Siellä on kaiken maailman haastetta Torresin salmeen ja mahdollisesti taas vihaisia puhureita, niin tiedossa, niin hyvä ottaa parit kunnon unet väliin, vaikka olivatkin kovin arvokkaita tämän maan hotellissa. Nyt vaan kamat veneeseen ja kaupasta kampetta kyytiin ja sit menoksi. Tietysti toi maasta poistumispaperioperaatio välissä. Ollaan tutustumassa toiseen Panasea paikkakunnalta olevaan veneeseen, joka on itse tehty suunniteltu katamaranimesta, niin mielenkiintoinen kiinalainen purjesysteemi. Ja hän esittelee juuri Open the yard and sitä. The perils. Make sure it's off. Take them off. Se aukeaa tolleen niinku ihan eri tavalla. Ensin kääntyy ylös. Siinä ei ole mitään vinssejä. 12 metrin maasta. It goes all the way up. These are lines that control. So I sheet these ones in, it makes my sail go forward and backwards. The yard at the top pulls the sail up further. But all of these panels is where I can reef. So if I want to reef the sail, what I do is ease the main machine and it sits down on its lazy jacks. Yeah, so it's very fast and easy to reef. Itse suunniteltu vene on tehty kokonaan karbonista ja painaa vain 6 tonnia. Tuo layouttikin oli hauska tuolta sisältä. Siinä on tommonen baaritiskimäinen keittiö ja sit toisin kuin tyypillisessä katamaraanissa, niin tuolla on noin sängyt vähän niinku tossa puolivälissä noita runkoja. Easy it is to reef this one. To reef. Sheet in those. That's me reefed. Sheet in. And what's the speed that you can get? Yeah, I'll keep it at 10 mostly. Okay. But I've had probably 20 knots. Is that right? I've had 20 knots, yeah. Tästä ei oo baarista pitkä matka tohon nukkumaan. Tai sitten tosta luukusta suoraan uimaan. Vähän vielä tiskailua ja veneen järjestelyä. Tuossa Panasea paikassa tullessa katamaraanissa vähän annettiin ymmärtää, ettei kannata ostaa kaupasta yhtään liikaa Australiaa, että vievät kaiken mausteista ja avaamattomista tölkeistä lähtien pois. Lähtöpirttely. Ei oo hetkeä tällaista tiedosta. Ihan hyvä. No oli siellä oluttakin.
tultiin hakee kaupasta tavaraa, niin tässä oli ihan kunnon kauppakeskus. Vieressä alkoholikauppa löytyy, siistin näköinen. Ihan asiallisen näköinen kauppakeskus. Ja tästä kaupasta löytyy vaikka mitä, mutta ei ainakaan patalappuja. Täältä löytyy klassikkotuotteita. Meidän lähtö venyy sitten ihan tohon illan suuhun ja se tos vähän jännittää, kun silloin tullessa oli illan suussa aikamoinen tuuli ja tossa on joka ilta niin viheltänyt kyllä illalla alkanut tuuli viheltää ja yön viheltänyt, että päästäänkö suoraan Mayhemiin tästä kun illalla lähdetään. Se jää nähtäväksi. Kohta nähdään. Tätä punaista täällä on kadut täynnä nää Mikä sen nimi on? Mä en tiedä mikä sen nimi on. Joku pähkinä. Tos ne vissi just myy noita tommosia vihreitä, jos on jotain sisällä, joku kivi, jota ne imeskelee ja se... Pähkinä ja jota ne niinku puree. Joo, se niinku päihdyttää ilmeisesti vähän silleen tupakkamaisesti tai nuuskamaisesti ja sitten tää katu on ihan täynnä sitä tahnaa, mitä ne sylkee. Nyt sanotaan tälle jahtikerholle heipat ja lähdetään tien päälle. Jotain on opittu viime legiltä. Ollaanko me valmiit lähtemään? Sano yeah! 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 Mitä me sanotaan, kun tulee iso aalto? Yeah! Me sanotaan, kun on jäätelö. Yeah! Me hissukseen. Silloin liikkuu. Noin päästä. Joo. Oli se vähän likainen näkö. Oli ihan kiva käydä, mutta vielä kivempi on lähteä tästä maasta. Mahtava homma. Sano, että ne on niinku helppo ja nopea reivata ja Joo. Niin ne on. siinä tuli vaan ongelmia ton evän kanssa myrskyssä, niin he ovat olleet nyt jumissa siinä. Niin, onko se hyvä? Pikkasen matkaa painetaan tästä vastatuuleen ja sitten käännetään tosta tonne ja sieltä tonne lopulliseen suuntaan. Siitä onkin parisataa mailia sitten yhtä avomerilegiä ennen kuin tulee sitten pesukone paikka. Päästiin aloittaa heti koiravuorolla Eeron kanssa. Milläs fiiliksellä tähän kolmoslegille? Erittäin hyvillä fiiliksellä lähdetään kohti Darwinia. Odotan innolla. Vaikka menetitkin puhelimen kakkoslegillä meren kosteudelle. Joo. Ei tarvi oikeastaan ollenkaan puhelinta. Nautitaan kunnolla purjehduksesta ja muista kanssa. Legin ensimmäistä yötä kohti. No niin, sit vaan ylös. Anette vähän vasemmalle. Tässä me pitää ajaa joku aika tätä suuntaan, sen jälkeen oikealla loppuu, jonka jälkeen me päästään ottaa se varsinainen suuntaan. Noniin, saatiin purjeet ylös ja kone seis. Nyt on hyvä aloittaa lepovuoro. Kun mennään nukkumaan. Joo, mä pääsen sitten aamu 2 hommiin. 8,5 solmua. Se on heti lupaava alku. Tolla vauhdilla niin ei me ehkä menisikö 6 päivää. Ei. Daamin krokotiilit odottaa. Ja tappavat medusat. Ei. Oot siinä keittiössä tekemässä? Jännitän, että kumpaan mä tuhoudun. Krokotiiliin vai medusaan? We're all gonna die. Eero siinä pimeyden keskellä yövuoroa veivaa. Meillä oli kuutosta vielä hetki sitten valaisemassa mukavasti, mutta se tipahti tonne taivaanrannan päälle. Tuli pilvet tähtien eteen. Nyt mennään vähän niinku säkkipäässä. Rauhallista on tuulen puolesta ja menon puolesta. Odotellaan huomiseksi sitten vähän reippaampaa tuulta. Huomenta.
sain tossa ihan maittavat 3 tunnin yöunet ja tulin kattelemaan mitäs täällä on sillä välin tapahtunut. No, täällä on hyvin rauhallista. Me ollaan vedetty toi keulapuri eli Genua nyt sitten veneen vasemmalle puolelle ja mennään niin sanotussa virsikirjassa, mutta ollaan syttynyt ja parhaimmillaan 6,5 Ja kyllä tälläkin vauhdilla päästään, jos ei kauhean No niin, pikkuhiljaa juu. On niin kuuma, mä läkähdyn. Menee ihan toimintakyky tällaisesta kuumuudesta. Ihana kyllä purehdus sieltä. Ei oo liikaa tuulta, mutta kuitenkin päästään hyvää vauhtia virkeillä eteen. Edelleen pysytään leffoissa. Seuraava. Ehkä Vilkulassa. Ei ollut oikeet nimiä, mutta oli niinku... Niin oli jotain... Lehtinen oli siinä, se oli TT. Joo, niin oli. Siis joku kertoi sitä, että TT luulee, että se tarkoittaa tietoa ja taitoa, mutta oikeesti se on täystulo. Joo. Joo. Näytä, miten tunnistaa. Aiemmin ilkkui, että perunat on uunissa. Se on totta. Uuni ei ollut päällä. Pieni yksityiskohta. Uuni ei ollut päällä. Se oli päällä, kun siellä oli se kakku, joka valmistui ja sitten kakku vaihdettiin perunoille. Hiljaa, hyvä tulee. Mulla olisi 1,5 tunnin päästä näyttää. No uuni ei ollut päällä, mutta sade on nyt päällä. Sitten taikka. Pikkasen lisäsi tuulta myöskin. Yleisön pyydöstä vielä kerran. Always look at the right side of life. Vihely vielä. Poikki. Sieltähän se aurinko paisteleekin jo. Ja vauhti kasvaa. 7, 8. Jes, mä näin. Delfiinejä. Jee. No, siinä meni. Used to ride Porsche, now I drive electric rides. Catch me up in court, beat the case 11 times. I don't use the force, still these hoes be mesmerized. I just press a board, she don't give me head. Delfiinei ei malttanut nukkua. Oh, yeah. Ice me out. Used to ride Porsche, now I drive Eipä onnistuna nukkumiset ennen keskiyön vuoroa. Mutta tällä kun mä sulkasen itteeni, niin ei onnistu kyllä näkemiset. Täällä on ihan tämmöstä semireipasta keliä. Lähestytään Torresin streittiä ja sitten käännetään. Babies on your porch, George. I am not a stork. Wow, make it look easy. Näkyykö tähtiä? Ei vissi. Ei ole. Ei Mutta kuitenkin kuu valasee. Ei oo suuntiin paikki. Kohtuu hyvin kuu valasee, vaikka onkin pilkiä. Joo.
pirteää sellaista, koska nyt on pitkästä aikaa nukuttu hyvät yöunet meidän yövuoron jälkeen. Painetaan täällä lievästi vastaisessa sivutuulessa streittiä eteenpäin ja 30 mailia sitä on vielä jäljellä. Ja tämmönen tyyppeä sää ja ei tässä oikein mitään raportoitavaa nyt. Saako nyt pärskyä? Nyt saa pärskyä. Ei haittaa mitään. Ensimmäinen ohitettava saari tällä legillä. Taitaa olla hiekkarantaa ja aika hyvin puustoa. Näyttää tosiaan hyvä veneilykohde, jos olisi mahdollisuus pysähtyä. Tällainen sivuvaatteet mennään. Eli tää ohjailu aika järjestelmästä nyt kauheasti rattia veivata pysyy suunnassa. Kuitenkin pärskeet tulee vaan enemmän. Päivän saari numero 2. Nyt te lavassa on oikeesti sitä tommoista. Naparetkeilijä. Pärskyy ja ihan vilu tuli ja niskasta meni vesi sisään. Mulla ei vaatteet kanssa. Tulee voi edes kauluksesta mennä vesi sisään. Kolmas saari onkin vähän isompi. Näkyykö sieltä mitä siellä on? Ai tuolla. Siellä on joku Ruotsin asema ja sekatavarakauppa ja disko, alko, Ja kylmää kaljaa mielinmäärin ilmaiseksi. Osters. No ei sit mennä, jos oli Fosters. Tervetuloa tänne Simon lämpimät keitokset kokkiohjelmaan. Täällä meillä on tänään tulilla kanaa ala satai marinoidi. Ja riisillä tietenkin. Ja rykkillä mausteilla. Ja siihen pikkasen niinku lisäkierteenä kermaa myöskin. Kokeillaan sotkea, jos se sattuu sopimaan ton satai soosin kanssa. On kyllä voin sanoa, että lämmin on tehdä ruokaa täällä. Ja vähän keikku. No niin, nyt menee testi, että hikoilinko mä turhaan. Tuliko siitä kunnon muonaa? Oli kyllä hyvää. Joo, kyllä mä ite dikkaan tosta sataikastikkeesta. Sitä on vaikea pilata. Olemme saavuttaneet turkoosin veden alueen selvästi. Ihanan näköistä väristä. Ensimmäinen laiva tulee ihan läheltä. Jee.
Tuolla on Kolmoissaari. Ja takana on saari. Saadaan vähän ujotella merkkejä kohta pimeässä. Paskapaikka. Torresin salmessa. Aina kun sä oot ollut Torresin salmessa, niin huusi on kuntoon. Kyllä. Paskempi paikka. Kohta tullaan tuossa edessä näkyvän saaren kohdalla semmoiseen, missä on merkitty merikarttaa aallonkuvi. Se on varmaan se pesukoneena mainostettu paikka, tai Torresin salmeen sitten. Hieno auringonlaskun sävy. Nyt näyttänyt voisi olla tossa. Täällä on Ei vielä paljon se vilkuttaa. aika jänni kyllä aaltoi ollunna. Vaikkei vielä edes olla siinä, mihin niitä oli piirretty. Ei tässä oikein karimerkkiä näy. Ei siinä ollut karimerkki, oli. Pimeässä mennään, tuo vähän näkyy Hämokailla niin valoja. Mutta ne hirveästi näy, kuun tuli kyllä tesiä. Vähän toi valo. Huomenta. Kohtuullisesti nukkuu yön jälkeen. Ohjaus ei nyt ole ihan kohdilla, kun on yksi käsi siitä johtuen, että toinen käsi on jo ohjattu kipeäksi ja toinen kipeä käsittelee kahvikuppia. Näin on taas uusi päivä täällä Intian valtamerellä alkamassa. Ja tuuli on tuommoinen lempeä, niin kuin kuskikin. Ja mitäs meidän tuuliennuste sanoo? Säilyy tällä samalla tasolla puolen päivää asti ja sitten tyykkaa siitä suhteellisen kevyesti. Ensi yönä mennään hiljaa hallitusarvoissa. Eli tämmöistä lempeää purehdusta tämän valoisan aika, kunnes sitten yöllä tytisee. Ja Darwinin on matkaa vajaa 700 mailia. Näissä tunnelmissa mennään. Sieltä se aurinko nousi. Calcutta, I am a taxi driver in Calcutta. Tää nyt tämmösiä karrin tuoksuisia biisejä vetää täällä Indian valtamerellä. Näyttää olevan onnistunut aamupala siellä. Erinomaisen. Munaa ja juustoa ja kinkku ilmeisesti toastessa. Ja vähän tulista majoneesiin, tietenkin. Tietenkin. Nam nam! Eerolla on varmaan se Kana Battlen Round 2. Mä esitin eilen ensimmäisen kierron. Saako Eero samoista kanoista parempaa aikaa? Sanan patleista. Täydet purjeet ja mikä se on vauhti? Olisiko 7? 7,5-8,1. Meillä on valkoviini, eli sattuu laitteet. Sisällä ollessani pohdin jo, että kuulostaa, että mennään kovaa jostain se kuulosti siltä, mutta tänne kun tulee niin se näytä Enemmän kuuluu veivaukset ja kolinat tuossa siis. tavanomaiselta etenemisvauhdilta. Seuraavaksi suoraan Roisrockin jatkoilta. Bändin nimi sopii hyvin tähänkin aamukoitteeseen. Kiitoksia kaikesta Samu Haber ja Sunrise Avenue. Thank you for everything. Thank you. This is the end of a fairy tale. Oliko tää siis meillä
Nyt on Kanabattlen kisoja numero 2 samasta lähtökana-aineistosta kuin eilen. Tää on tän leivitetty systeemi hollandaiskastikkeella. Oho. Näin kuumalla kyllä tekee hyvää. Nice. Tossa piti käydä vähän ottaa vettä niskaan, jotta saa viilennystä ja sitten nukuttua ehkä toivottavasti vähän ennen koiravuoroa. Kello 02 jatkuu sitten veneajelut. Joo, mä sain nukuttua ihan hyvin tuossa varmaan 3 tuntia ennen kuin moottori sitten käynnistynyt. Siihen asti. Eiks moottori on, se on mukava semmonen tasainen hurina, niin siihen saa nukuttua hyvin. No se vaan niinku havahtuu usein, ja sit jos ei nukuta tarpeeksi enää, niin ei saa unta. Ja rokki soi aamuvahdissa kohti satamaa. Joo. Kato, että ollaan puoliväli ylitetty juuri. Ollaan. Eli ihan kohta satamassa. Niin. Mitäs täällä muuta kuin puuroa ja vähän aallokkoa? Nyt rupes vähän onneksi tuuleen. Meillä oli viimeistä aika hyvä loppukin. Otetaan sama nyt. Ja 50 solmua. Alright. Vedetään jonkun verran ja katsotaan. Anna mennä hiljalle. On pari kertaa. Noin. Vähän kenua mukaan tähän touhuun. Menee itsensä päälle. Tehdäänkö me yhtään jiippiä tällä matkalla? Mitä? Tehdäänkö me yhtään jiippiä tällä matkalla? Ei voi kuule vielä kiinni. Jippien määrä on aina lukematon ja Tai ainakin yksi. tehdään numeroita. Kasaan. Sataa ropisee pili-pilipo. Pilipo mulle mistään. Ja sitten ei jalka mene mihinkään. Aallot on aika isot siinä, että ei oo ollenkaan tuulta. Tää muuttuu ihan kohta. Aika haasteellinen ohjata kyllä varmasti. Nyt tulee tuulta. Joo. Se on nyt erota kahvijuotti tässä. Meerimies-unionin vaatimalla kahvikaupalla. Hyvää kahvia. Ei mitään ongelmaa. Täytyy vaan ajoittaa oikein. Milloin aalto on lyömässä. Ei näin. Ihan kuin olisi kotimaassa tää sää. Ei oo enää kuumakka. Lasketaan purjeet, niin tää oikein aalto on, mutta tuulta ei niin aika ikävää purjeille paukkumista. Ei edetty oikein mihinkään. Tästä kyllä kohtaa se alkaa tuulen. Mutta ei oo niin varma miltä. Näinpä nyt. Yksi uitettu koira tuli tänne ensimmäisen kerran lämmittelemään sisälle. Ei ollut tähän mennessä reissuun lämmittelytarve. Täällä on arktisen näköistä. Täällä on. Kyllä täällä tarkenee. Hyvää iltaa tältä Intian valtamereltä. Täällä nyt on vedetty kakkosreivillä jonkun aikaa ja vauhdit vaihtelee 6 ja 9 välillä. Mainikin on aika mehevää. Tuppaa kääntämään venettä sinne tänne. 20 mailia vielä päästään Vesselin saarten ohi. Sitten ehkä suojaa ja kohti. Mikä se oli? Darwin. Lärvin. Lärvin. Terve.
aamulimppari menossa, vaikka mä aamuisin limpparia juo enkä normaalistikaan Sprite. Hyvät yöunet oli ja delfiinit huudettiin löytyvän tuosta veneen vierestä äsken ja matka taittui aika hyvää vauhtia. Meillä on viimeinen hikisuora tonne päin, semmonen, olisiko siitä 200 mailia jäljellä. Aika mahtava väristä tommoinen smaragdia. Mihin me mennään? Australia. Tuossa on kuulippu. Ja silloin kun Australia on paras... Karanteeni. Ja sitten kun Australia on varastanut meidän kaikki ruuat, sitten voi olla alas. Mennään me piilotetaan ne. Ehkä joku sängyllä on. Mun mahaan kaikki piilotetaan. Suuri ja mahtava Australia. Katse lippuun, käsi lippaan. Noin, vedä tuossa. Sydän pampaten. Pidä samaa tosta. Lippuja kunnioittaen. Onko tytöt purjehdus mukavat? Se on Sri Lanka. Kyllähän tää tässä kova hinku olisi vähän jo uimaan, mutta mikä se? Siellä on rokodiileja. Niin no, krokotiilia sekavaa. Ei tunnu mitään. Mitkä on niinku, ei ole normaalia ääniä. Mä luon sulle paineita. Tuomo esittelee mahdollisen seuraavan projektin. No nyt, jos tää projekti menee valmiiksi, eli päästään nyt sitten täältä Etelä-Afrikan kautta tänne Karibialle, ja sit olisi maailma purjehdittu kerran ympäri, niin sit luontasaahan siinähän olisi se, että luontaisi semmoisen projektin, jossa Panacea kävisi kaikissa maailman maissa, johon pääsee veneellä. Ja niitä nyt on sitten aika paljon, että vaikka tästä tulee yli 40 maata kierrettyä tällä maailman ympärikeikalla, niin paljon jää vielä käymättä. Siellä on hienoja maita, kuten Norsuluurannikko ja Angola ja Kenia ja Pohjois-Korea ja Filippiinit ja vaikka mitä. Kiribatilla olisi kiva käydä ja muita. Niin ehkä se olisi semmonen hyvä projekti. Niin sitä nyt tässä viritellään. No on tässä ainakin yksi seuraaja nyt sitten. Ja onhan toi ihan hyvin tästäkin eteenpäin nyt edennyt, kun katsotaan, että miten saadaan kohta piirtää viivaa. Niin... Tuolta mennään Noumeasta Vanuatulle, täältä sitten Port Moresbyin Papua Uuteen-Gineaan. Täältä mennään, nyt ollaan tossa menossa. Pysäytään Darwinissa ja sitten mennään Timorin saarelle Indonesiaan. Kyllä se on jo 10 senttiä uutta viivaa. Eikä ole mennyt kuin 3 kuukautta. Tänään kokin työpisteellä on alle 40 astetta, jos oikein tässä lämpöä tulkitsen. Ja katsoin, että sullakin on paita päällä. Tähän alkaa tottua. Se on tropiikin lumo. Mitäs hikipajasta on tänään tiedossa? No tänään on varmaan jotain sullekin mieluisaa. Meillä on jättirappuja, tulee vähän niin kuin vaihtelua menyyseen kipparista. En tiedä mitä hän sitten syö, mutta eiköhän hänellekin löydetä jotain. Sitten on hot tomaatosoosi, joka on tehty australialaisista tomaateista ja chileistä. Sitruunaruohoa ja sitten tällainen valkosipuli inkiväärilajitelma. Se ei voi mennä pieleen. Ja sitruunapippuja. Oliko se kuvauksellinen? Erinomaisen kuvauksellinen, herkullinen rapupata. Next. Joo, se... Annette nyt. Siitä ja kertoo. Onpa hyvä. No mutta mitäs siellä näkyy?
Kato täällä. Vihdoinkin Täällä se. Martta voi esitellä meidän. Okei. Abba sillikakku. Okei, se on suklaakakku. Boksikakku. Jossa me laitettiin enemmän suklaata siihen. Ja sitten me tehtiin, sulatettiin suklaata ja laitettiin se päälle. Suklaata ja suklaalla. Ja sitten enemmän suklaata, miten me laitetaan sen päälle. Mutta me yritettiin ennen, mutta se oli liian kuuma se kakku. Ja sitten se kaikki sulasi ja sitten näytti kakkapökällä, kun nyt siinä on aika iso kohta. Nyt ei näytä pökälältä, näitä herkuja. Jep. Siis lokero vatsassa. No joo, tajutin. Martta voi esitellä meidän kakun. Nyt on taas täydet purjeet vedetty joskus. Totta kai Oli sillä ennusteessa tarina. tyyntyvä. Mikäs se tarina onkaan? Kakku ja sen tekijät. Noniin, sitten siellä. Nyt oli hyvä. Nyt oli hyvä. Makua. Älä vittu! Minä. Onko siinä riittävästi suklaata? On. 3 kertaa extra. Sitä suklaalla tämmöstä leviää joka paikkaan. Saadaanko? Täällä saadaan suorittaa iltavuoroa mukavassa kuunvalossa. Opeinen kuuluu sinne merelle siltaan. Oikeastaan se on kultainen. Mikä se on päivän meininki? Hyvä meininki. Rautamiehellä korjaus. Vähän tuollahan kevyt tuuli. Kevyt nopeus. Taitaa olla miedoin yö tähän mennessä. Kyllä, varsin mukava, kun niin pieni mainik, ettei paukkuja kolise joka paikka. Vähän niin kuin Suomen kesä, mutta vähemmän kaljaa. Huomenta. Siellä alkaa takana aurinko huikuilemaan ja tässä aloitellaan viimeistä todennäköisesti kokonaista matkapäivää Darwiniin. Meillä on enää tuolla näkyvä suora tässä tänään ja tosta lähdetään sitten alas ja tuolta Darwin pitäisi löytyä, niin huomenna aamupäivällä varmaankin olemme sitten siellä. Voiton puolella mennään. Tuntuuko siltä? Pikkuilta. Krokotiilimies pilkistää luukut. Kyllä, Darwinin perinteinen krokotiilimunakas on tulossa. Avasin paketin ja liha näyttää aivan mahtavalta. Niin kuin kananfileen ja possufileen sekoitus, hyvin kiinteä ja aika mieto tuoksuinen. Uskon, että siitä tulee hyvä. Ehkä paras krokodiili, mitä olen ikinä valmis. Rokoa. Rokomaista. Rokomunakassa ihan on possu. Ei huomaa mitään eroa. Ei oo kana, possu. On saatu ihan hyviä vauhteja.
từ lâu nước mắt xin mi. Chắc mình không hợp em mà. Giấc mộng tan vào đêm dài. Landhoi! Siellä on mikä tää oli? Mikä sen nimi oli? New Year niminen saari, jossa on majakka. Pääsit sä maistaa koko? En vielä. Täytyy odottaa laususella. Oli tuon vähän. Kyllä joo, ei tarvinnut sylkeä kuin 90% pois. Se oli krokotiilipurukumi. Hän oli pihusyttiä vai? Mikä se olikaan se Rauman paras pubi? Number one. Delfiineit bongattu. No tuolla, se on Anetelta kääntäkö? No Anette kääntää takaisin. Kaikilla kamerat kädessä. Vasta toiset paukautetut liivit. Joo, toimii. Loppureissun täällä. Täällä on mukava viileitä. Ei tuu ainakaan hiki. Ja oikein mukavaa nostaa asentokin tässä istuvalteen. Ensimmäinen tähystyspisteen. Joo, toimii. Ja sit kun tulee delfiinejä, niin voi vähän silitellä niitä. Tai suoraan lasketaan sut kyytiin istumaan siihen selän päälle. Toivottavasti ei tule mitään krokotiileja. Niin, no sit kun tulee haikala, niin sit saattaa olla Vähän pelottaa. Tänään Simon hikipajalla syntyy tällaisia enchiladuja. Vähän omalla virityksellä, kun eihän kaikki ainesosia löytynyt, mutta jotain sit korvaavaa pantiin tilalle. Hyvät oli enchilada. Ja hyvän näköinen olisi tuo uima-alaskin tuossa vieressä. Eikö se uimapaussi lounaan jälkeen, se houkuttelisi krokotiilia seassa. Se olisi kyllä kiva. Olisiko uimapaussi kiva? Jos laitetaan puret alas, sitten on ihan beläkä sitten. Jos sä lupaat, että sä et tuu uimaan, jos muut menee. Olisiko semmonen hyvä? Ei. Nyt on annos, minkä tekemisessä ei ole hikeä säästelty. Se on ainakin litran verran tonne talouspaperia lattialle mennyt. Supermoist enchiladas. Se ei välttämättä ole chipotle se kaikki maku siitä. Pelle ajelu. Sen verran taisi tyyntyä, että piti ottaa kone avuksi. Onks vähän tylsä? Pitää olla koko yön, ei voi nukuttua. Muskelivene hommia. Nyt delfiini käväs, mutta Marvi meni jossain kauempana ja tää oli lähtenyt vähän niinku siikailemaan. Landhoi. Se on ihan Australian manner. Pitäisikö käydä meikissä? No niin, lähestytään Darwinia. Aamu kohta aukeaa. Ja
savu tuoksuu ja savu leijuu. Et saa nähdä minkälaiset metsäpalot tuolla Australiassa on paraikaa. Rauhassa mennään ja ehkä joku päivä saadaan kylmä olut. Ehkä. Jos ei toi pahimmillaan 4 solmun vauhdissa ollut vastavirta käy jatkumaan niin, että olut vaan valuu kauemmaksi koko ajan ja jano yltyy tässä. Kovat noi virtaukset on täällä päin maailmaa. Ja nyt jatkuu taas vähän unia. Sitten herätessä katsotaan, onko oluet lähempänä. Huomenta ja nyt se on entistä selkeämpi Land Ho! Se on Australian manner. Ei oo mitään saa. Mannerta näkyvissä. Sydneyin päätyy. Vesi on saanut täällä taas uuden väriä. Nyt se on tommonen rusehtavan vihertävä pesuvesi. Ei yhtään niin nätti kuin tuolla ulkopuolella. Omituinen. Oikein tiedä, miten tollasen väriseen veteen pitäisi suhtautua. No ainakaan en ui, koska siellä on krokodiileja. Tämä loistava tuote on nimeltään keulakannen piknik. Tällaista luettavaa. Tämä kapeikko näytti kartassa hyvin kapealle, mutta nyt kun tästä katsoin, niin tää on tämmönen vähintään Porkkalan selän levyinen kapeikko. Ja veden väri on taas tommonen houkutteleva. Pesuaine lopuksi. Jäätikö vettä? Mutta huonot uutiset on se, että tänään ei ehkä saakaan olutta, koska näyttää, että toi vähän saapuminen venyy ja odotettavissa on kaiken maailman pohjan sukellusta ja muuta ennen kuin päästävät meidät maahan. Käännös suuntaan 233 21 hep. Tarkkaa hommaa täällä riippien välissä painet. Oikoreittiä kaljahimoissa me napataan tuolta. Tämmösiä 12 metrin mataliita serottuu vaaleina, niin äkkiseltään näyttää pelottavammalta kuin onkaan. Hampparibu. Oi. Ja lämmintä vettä päällä. Kylmää fanttaa. Ja oluttakin on. Ei vielä. No ei mulla ollutkaan nälkä eikä jano. Onpas täällä aikamoinen buffeteeria. Ai. No nyt, ja kylmää mehuakin löytyy. Mikään ei voi mennä pieleen. Loputtomalta tuntuva 3 päivän loppusuora, joka ei lopu tänäänkään niin kuin ajateltiin, että ei päästä todennäköisesti vielä astumaan Australian kamaralle. Hikinen yö. Darwinia näkyvissä siellä. Siintää juuri erottuvat korkeat talot. Reilun parin tunnin kurvailu vielä sinne. 2 solmun virta näyttää tollas. Tuohon mennä. Mutta nyt ollaan jo lähellä. Hohoi, mitäs tuntuu? Hyvältä. Tosi hyvältä. On tässä viikon verran odotettukin, että päästään perille. Joo, tai voi odottaa, että siinä on niin paljon 2 haastetta. Niin. Vai tuntuuko välillä, että mieluummin olisi matkalla vaan koko ajan? No. Joskus vaan pitää päästä. Niin. On se kiva tehdä matkaa, mutta on se kiva, että se joskus loppuukin. Joo, joskus pitää mennä suihkuun. Kyllä mä otin just äsken suihku, mutta se oli vaan vähän suolainen. Joo.
Oot sä hikoillut? Oon mä kyllä vähän hikoillutkin, myönnetään. Siellä taitaa olla meidän satama. Naisilla oli kunnia saada viimeinen pätkä meidän reilun viikon legistä. Kunnia. Kyllä. 7 vuorokautta ja muutama 10-minuuttinen päivä. Riippuu kelloajasta. Nyt on 9 minuuttia päälle, 7 vuorokautta. Ciao! Mitäs sinne ylös kuuluu? Hyvät maisemat. Näkee kaikki alta. Jaa. Sitten annetaan virta vie meitä vähän aikaa. Tulokahvit riitti puolikupillista mieheen, niin sen verran oli tiukille mennyt tarvikevarasto tässä legin aikana. Näytä sinne Australia. Monta hyvää teevaihtoehtoa. Merilait on tehty isoja laivoja varten, ei yksittäisiä huviveneitä varten. Ja se olisi kauhean kiva, että ne olis, mutta lähes kaikkien maiden lainsäädäntö on sellainen, että siellä mennään niin kuin tuollaisten isojen rahtilaivojen tai muiden laivojen mukaan. Silloin se tarkoittaa sitä, että siellä on yleensä 3 semmoisessa sivistyneissä maissa 3 vastapeluria, kenen kanssa toimitaan, tai oikeastaan 4. Eli siellä on ne viranomaistahot, joille ilmoitetaan, että ollaan tulossa, joka on se tulli. Sitten siellä on se immigration puoli, joka huolehtii henkilöistä. Ja sitten melkein kaikissa maissa on vielä tämmönen erillinen biosecurity-osasto. Ja niin kuin tiedetään, niin ne ei aina toimi kaikki optimaalisesti yhteen, vaan sen takia se näyttää ja onkin sitä, että sit se on vähän monimutkaista ja aika monen tahon kanssa pitää pelata. Sitten meillä on se marina, jos semmoiseen on menossa, joka on tietysti helpottava tekijä, koska marina monta kertaa koordinoi sitten näitä asioita. Marinalla sinänsä ei ole mitään tekemistä niiden asioiden kanssa, eikä niillä ole valtaa antaa lupaa, eikä niillä ole valtaa päättää mistään, vaan he toimii niinku apuna siinä viranomaisten ja veneiden välissä, joka monta kertaa helpottaa ihan hirveästi sitä hommaa. Mikä se oli? Tuolla on muuten sukellusvene. Ehkä ihan näyttäisi pikkukuvasta. Panasean karanteeniteatteri esittää. If you hear anything else, Huomenta. Nyt on nukuttu hyvin ja päästään lähteä tonne tullilaituria siellä ekaksi sukelluksen kohteeksi. Tullilaituri on heti mutkan takana, niin aamu 9 ollaan luvattu siellä olla. 1, 2, 3, 4. No niin. Unreal. We just learned it. In Vanuatu, there are some Australians. Eteenpäin. Okay, good morning. Morning. Tsekkaus tehty, paitsi biopuoli. Biopuoli vielä. Katsotaan, viekö ne meidän kaikki ruuat vai saadaanko pitää possible still today? Toivon, että mä vielä pääsen maistaa sitä tölkkikanaa, mitä ei ole onnistunut, kun on riittänyt sitä jauhelihaa ihan liikaa. Älkää viekö tölkkikanoja. Tää on pieni askel ehkä Australian kansalaisille, mutta suuri askel Simolle. Melkein 8 vuorokauden jälkeen taas koskettaa kiinteeseen maahan, joka itse asiassa on ihan kiinteätä, koska tää on laituri. Mutta ei tää nyt mitenkään päässä kyllä huoju. Ja tässä pystyy vielä kävelemään. Ei vaan tottaisia, vaan paljon muita koulukirjoja. Joka päivä Aamupalaa ja olutta. Mikä se oli kapteenin
mielestä tämän leikin onnistumisen asteikolla 4–10? No kyllä mä sanoisin, että yli 1100 mailia 7 päivässä kuljetuksellisesti hyvä. Hyvä porukka, mitä ei oikein isompaa ei hajonnut, niin kyllä mä 9 antaisin. Annoskateus. Miehistä kun pääsee aamiaisen, niin mitä ne oikein tilaa? Jopa 2 olutta. 1 mehu. Onpas tässä fisu. Noitahan täällä piisaa. Täällä on niin paljon krokoi vesissä, että ei oikein jengi voi käydä uimassakaan. Täällä on toi biopuolen tsekkaus menossa. Hotellipakolaiset, kuten minä, niin on täällä pakkailemassa kamoja. Vain kiinalaiset spämit vietiin ja jotain pientä tuoretta kamaa. Siitä sit kun myrkyt on 10 tuntia vaikuttanut, niin päästään tonne sulkujen läpi suljettuun vesiekosysteemiparkkiin. Täällä on aika tällaista Floridamaista tunnelmaa. Tämmöstä ihan viehättävää keskustaa Darwinissa ja no mä ajailen tuolla kerroksessa 20, mä pääsen sinne sisäänkin tsekkaan. Hotla saatu ihan asiallisen näyttää. Tilaa on ja erityisesti viileä ja wifillä varustettu, mikä tärkeintä. Ja myöskin ihan mukavaa, että täältä on aika hyvät näkymät 20 kerroksesta. Muutama tämmönen korkeampi törkkitalo täällä Darwinissa seisoo. Näkymä poispäin mereltä. Tommonen lahden pohjukka, joka on nyt laskuvedellä aika matalalla. Tää uimaalla se ei ehkä nyt kyllä kauhean innostava juttu ollut, koska täällä varjossa tämmönen pieni lastenslaissa. Mutta ihan viehättävän näköinen kaupunki on, mutta vähän häiritsee, kun noin alkuperäisasukkaat tuolla näyttää voivan aika pahoin ja maleksivan kadulla huono vointi siinä huonossa kunnossa. Kot lähdetään safkailemaan hotelliseiloreiden porukan kanssa. Tällaisesta waterfrontista oli Eero ja Timo ja Anette valin ravintolalla. Makeen näköinen alue. Kehuttua tuotetta. Joo. Niin. Hyvin on selvitty tähän mennessä. Oi. Ruoka näyttää hyvältä ja viini maistuu. Oi. Oi, nyt on kyllä hyvä. Tää oli hyvä viini. Todella pehmeä. Nyt on hyvät safkat syöty. Vähän nukuttaisi. Uusi päivä. Ei muuta kuin kaupungille pyörimään. Ihan tämmönen miellyttävä lomailuhenkinen pienkaupunki tää on. Galleriasta löytyy vähän tuliaisia, niin nyt vois lähteä syömään. Siitä saisi tunaa, mutta ehkä vähän tonne olut vetosen paikka mielessä. Nyt löytyy pitch ja olut. Ai. Uber-kyyti teollisuusalueelle tällä pienen pienpanimon perässä. Toivottavasti oli matkan arvoinen. Tää pitäisi ainakin olla hyviä pienpanimo-oluita. Ja heti tosi toimii. Ei oo paha. Pehmeä. Sitten mangolaageri. Eka pilsneri oli semmonen aika perus, mutta
Mangossa on vähän persoonaa, ei mikään kummonen. Sitten passio. Menee kärkeen tällä hetkellä. Siellä me väsätään. Nyt on tähän mennessä paras Rattlesnake IPA, tämmönen pehmeä ja maukas. Take a few. Cheers. Täytyy kuvata tää hirviö ja 2 pientä perunaa. Vapo! Nyt on äijä meininki. Kun yksi ei riitä. Siellä on humppaa tarjolla. Koittaa uni kohta kyllä. Kyllä vähän ehkä itsekin nukuttaa enemmän kuin tanssittaa. Taitaa nukkumatti voittaa tänään. Humppaa olisi, mutta täytyy kyllä mennä nukkuun nyt. Huomenta. On tää nykyään punaisia auringonlaskujen lisäksi auringon nousut. Retkipäivä ja samalla vien kamat ensin veneelle, niin näen missä se vene ylipäätään on jossain tuolla. Siellähän se on komean Hansen takana. Oh yeah. Täällä on joku uimapaikka. Maalia. Berry Springs. Iltapäivällä taas. Montako tähteä tälle uimapaikalle? 4/5. 9/10. Kyllä mä oon samaa mieltä. Täydellinen lämpötila oli vedessä. Mango kookos. Ite käsitteet. Ei voi olla paha. Hautakiven näköinen termiittikasa siellä. Ihan suora. On aikamoinen termiittikasa. On ne melkoisia arkkitehtiä, että ne pystyy vaan niinku tietyn lämpötilan kohdalla olemaan. Sen takia ne menee vähän niinku auringon mukaan siellä pesän sisällä eri suuntiin. They do at the start of the dry season at the top, and I'll release the winds. Aika komea ihmiskeitto. Aika makea. Vähän viileämpää vettä oli tässä kuin edellisillä putouksilla. Tosta pääsee ton isomman putouksen alisukeltaan. Täällä on näitä pystysuoria termiitin pesiä. On kyllä jännän näköisiä nämä pystysuorat termiittikeot. Tultiin katsomaan zebrakiveä. No tollasia varmaan. Problem. It does look like it's been manufactured by nature. Most often the pass these ones around. Most people have never seen real zebra stone before, but here you get to have a really, really close look. So, what makes them so unique is how organised the iron pattern is. So they're all zebras, and they all come from different locations. Siellä on Johan Marknaden ja tässä on ranta.
tuolla pitäisi esiintyä kohta kuuluisa auringonlasku. Tää on lähtenyt siitä, että paikalliset on tullut tänne grillailee omia aikoinaan ja sitten turistit on alkanut kyselemään niiltä, että saisiko teiltä ostaa ruokaa, niin sitten on perustanut tällaisen Mark Naadin tänne sitä varten. Ensimmäinen valinta tehty, onko tää kreikkalaista? Jotain himalajalaista. Keskitulista. Kylmää kanaa, lämmintä riisiä. Tuossa olisi krokotiiliburgereita. No nyt on kyllä syötävää. Chippistä. Chippistä. Oi. Huomenta, Mikko. Huomenta. Täällä on taas hyvin nukuttu. Tää ei ole virallinen. 10:30 kohta. Tää ei ole virallinen, nyt tää on ihan tehty juttu. Mehän on herätty jo 7. Ja jos lähdettäis vaan aamupalalle. Aamupalalle ja kaupungille. Vai mitä? Yhden veneellä hikoilun yön jälkeen niin otin sitten vielä pariksi yöksi hotellin, kun näyttää, että ei olla ihan vielä lähdössä. Niin uima-alassa täytyy käydä hyödyntämässä ekana. Otto keskellä heinäkuuta, paras Janni, joulupukkinapulainen Martta. Mitä olet tekemässä? Sieltä löytyy kalsareita. Kukaan ei arvannut. Kuka oli tilannut Nyt on hyvä väri. täällä? Mitäs seuraavaksi tehtäisiin? Mitäs sitten tehtäis? Onks tänään juhlapäivä? Vähän niinku joka päivä. Ylitetäänkö valtameri vai mitä Mikko sanoo? Ollaan nyt muutama viikko tässäkin. Mulla on aivan sama. Vai mennäänkö baariin? Mun täytyy huilata tunti. Mä oon siinä huilaa ja huilaa. Mä olin just 3 tuntia baarissa. muutaman viikon. Anna mulle tunti huilia. Sitten voidaan ottaa taas 4 tunnin vuoro. Tunnin huilia, uutta vuoroa. Haikee hetki, kun 3. miehistöstä jää kyydistä. Hyviä seiloreita menetetään, mutta on meillä vielä niitä jäljellä. Kovimmat jää jäljellä. Moro! Moro! Hei. Hyvää kotimatka! Kiitos, sitä sama. Kiitos! Timin surffi ja turffi tultiin. Ei muutakaan keksitty. Vähän ostereita. Mehevän näköistä. Otin tällaisen nukkumis- ja videoeditointikämpän, niin täältähän pääsee samalla osallistumaan bileisiin etänä. Tänään tapahtuu retkipäivä. Mihin me mennään retkille? Vesiparkkiin. Vesiparkkiin. Se on uimaa slidesia. Sehän on ihan ehdoton valinta. Vesiliekomäkiä. Kaupungilla on täällä aikamoiset ilmaisfasiliteetit. Vesiliukuu löytyy. Tämmönen mini-vesipuisto. Harvoin löytyy Suomessa kaupungin leikkipuistosta. Sieltä lähtee tiukka kisa. Hyvin hyppää. Yeah. Hyvin hyppäs! Tämä mesta on nimeltään Lee Point Beach. Pitkä ranta, missä on tappavia box jellyfishejä. En tiedä krokoista. Hiekkaa täällä on. Ja ei viiniä vaan olut. Tämä nähtävyystuote on nimeltään Nightcliff Jetty.
Tämähän on aika hieno. Simo tykkää laitureista. Ei pääse vielä purjeita nostamaan. Ei tuule, ei. Plätkyttäis vaan.